Eräs nainen meni illalla papin luokse kysymään hyvin vakavasti. Pastori hyvä, mitä syntiä minun pitää tehdä, että minä joutuisin kadotukseen? Silloin pastori vastasi hyvin rauhallisesti, mutta vakavasti. Ei mitään, koska sinä olet jo matkalla kohti kadotusta. Kaikki ihmiset miettivät kaikkialla maailmassa, ainakin jossain elämänsä vaiheessa, mitä minulle tapahtuu kuolemani jälkeen. Raamattua pidetään ehkä vanhanaikaisena kirjana, mutta Raamattu antaa tosi selkeän vastauksen tuohon suureen kysymykseen. Haluankin nyt lyhyesti käsitellä tätä tärkeää kysymystä, mitä minulle tapahtuu kuolemani jälkeen. Olisi helppoa ja ihanaakin sanoa kaikille, että kaikki pääsevät taivaaseen, mutta silloin en puhuisi Raamatun ilmoituksen mukaan totta. Raamatun mukaan vain uskomalla Jeesukseen voi pelastua. Joku voi sanoa, että miksi Raamattu rajaa pelastumisen ja estää ihmistä pelastumasta. Mutta se ei pidä paikkaansa. Raamattu nimenomaan avaa mahdollisuuden pelastua ja kertoo tien, miten voi pelastua. Sitä vastoin elämässämme on monia muita asioita, jotka oikeasti estävät meitä pääsemästä taivaaseen. Yksi hyvin läheinen asia meille kaikille on oma yrittäminen. Jos ajattelemme kaikkia maailman uskontoja, niissä kaikissa esiintyy tuo sama teema, että ihmisen täytyy itse yrittää pelastuakseen. Samoin täällä Suomessa joku saattaa ajatella, että jos minä olen oikein kiltti, enkä tee kenellekään mitään pahaa, niin varmasti minä sillä tavalla pelastun. Mutta Raamatun ilmoituksen mukaan asia onkin juuri päinvastoin. Ihmisen tulisi luopua kaikesta omasta yrittämisestä, koska luopumalla omasta yrittämisestä hän joutuu myöntämään, että tarvitsee apua ja tarvitsee pelastajaa. Ihmisen tulee pelastuakseen turvautua yksin Jeesuksen ristin kuolemaan. Ja uskomalla tähän tapahtumaan hän voi pelastua. Toinen asia, joka meitä estää pelastumasta, on nimenomaan tähän liittyvä ylpeys. Kuka meistä nyt haluaisi pyytää avuksi jotain Jeesusta? Häntä, joka on elänyt joskus kauan sitten ja kärsinyt jossain ristin puulla. Mutta Raamatun mukaan se on kuitenkin ainoa tie. Ja siellä sanotaan hyvin selvästi, ei kukaan muu voi pelastaa kuin hän. Mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaisi, ei ole ihmisille annettu koko taivaan kannen alla. Ja kolmas ja ehkä pahin este on kuitenkin synti. Synti erottaa meidät Jumalasta. Ja niin yllättävää kuin se onkin, yksikin synti erottaa ihmisen ikuisesti Jumalasta. Näin kävi myöskin ensimmäiselle ihmisparille, kun he rikkoivat vain yhdessä kohtaa, he joutuivat pois paratiisista. Samoin on käynyt meillekin. Emme ole rikkoneet vain yhtä kertaa, vaan useamman kerran Jumalan tahtoa vastaan. Vaikka Jumala onkin kokonaan ja täydellisesti rakkaus, hän on myöskin sataprosenttisesti pyhä. Siksi Jumala ei pyhyytensä vuoksi voi ottaa syntistä ihmistä sellaisenaan luokseen, vaan tarvitaan joku välimies, joka sovittaa ihmisen synnin. Sen takia Jeesus tulikin maailmaan. Hän eli synnittömän elämän, ja siksi hän pystyi ottamaan meidän syntimme kantaakseen omassa ruumiissaan ristinpuun. Nyt jokainen, joka uskoo tähän Jeesukseen, saa kaikki synnit anteeksi. Uskominen ei ole Raamatun mukaan vain totena pitämistä, vaan se on Jeesuksen henkilökohtaista vastaanottamista omaan elämään. Jeesus kuoli sinun puolestasi, kantoi kaikki sinun syntisi,
että sinä pääsisit Jumalan luokse taivaaseen. Miten pääset osallistumaan tähän pelastukseen? Sinun ei tarvitse parannella itseäsi. Voit ainoastaan tehdä parannuksen sydämessäsi, eli kääntyä sydämessäsi, koko sydämestäsi Jumalan puoleen. Maailmassa on tosi monta asiaa, jotka todellakin haluaisivat viedä meidät sinne kadotukseen. Mutta on yksi henkilö, joka elää tänäkin päivänä ja kuuntelee meidän rukouksiamme. Hän on Jeesus. Ja jos haluat kutsua häntä elämääsi omaksi pelastajaksesi, se on mahdollista. Kun kutsut Jeesuksen omaan elämääsi, niin silloin sinä saat vastauksen tuohon suureen kysymykseen. Minne sinä olet matkalla kuolemasi jälkeen? Sinä pääset Jeesuksen luokse, sinä pääset Jumalan luokse ja saat aina olla hänen kanssaan. Rohkaisenkin sinua valitsemaan elämääsi pelastaja, valitsemaan elämääsi Jeesus.